Armi oli uranuurtaja. Ukkojen maailmassa naisten saavutukset tulee liian harvoin esiin. Eikö tässä ajassa ole sittenkin jotain hyvää? Vaikka sodassa meni kodit ja miehet, niin meni sentään pitsitä kureliivitkin. Nykyajan nainen ajattelee itse ja hengittää vapaasti. Ja me saadaan pukea se, niin kuin tämäkin. Kato nyt. Siinä on kaikki. Se on taisteluhuuto pikkumustaa vastaan ja kukkahattua vastaan ja tapa-ajattelua vastaan. Ja se on elegantti. No joo, kyllä mä lähdet ilse. Rouva Ratia, missä te vietätte kesälomanne? Mulla on töissä. Hyvä, jos ehditään kotona kääntyäkään. Niin, te todella käytte itse töissä päivittäin. Kuule, eikö se ole rasittavaa ja hermoille käypää? Kuka, kun minä olen tällainen laukkuryssä ja merenkulkija, niin minä kotona osais ollakaan. Eikä minulla ole tuota kuuluisaa rouvaviettiä. Työnteko on hauskaa, suosittelen. Sä oot kateellinen. Siitä, että nainen pärjää paremmin. Noni. Sä luulit ostanees mut. Kun Ratian perhe maksoi opinnot. Kyllä te kohtelittekin mua kuin tiskirätti. No niin, Armi, älä aloita. Siinä levyssä olikin vähän riitasointia. Toi sademetsä!